ja tähän sarjan 56 kiloa loppuotteluun punaiseen kulmaan Bahram Sahemi, Tampereen voimailun seura. Siniseen kulmaan Matti Koota, Kankaanpäin yhteen. Ja näin sitten päästään sarjaan 56 kiloa, joka on tämän nyrkkeilyn SM-kisojen yksi mielenkiintoisimmista otteluista. Tässä esitellään Bahram Zaheri Tampereen voimailuseurasta ja sitten suursuosikki Matti Koota. Matti Koota on 20-vuotias Kankaanpään nyrkkeilijöitä edustava Ville Hukkasen kanssa Suomen ykkösnyrkkeilijä tällä hetkellä. Nuorten MM-pronssia vuonna 2008 oli EM-kisoissa viime vuonna 10 parhaan joukossa ja oli hyvin lähellä 2009 voittaa MM-kisoissa Pekingin olympiapronssimitalistin Moldovan Jacislav Kojaninin, mutta jäi sitten niin sanotulla massapisteillä kakkoseksi ja melkoisen urakan ja melkoisen haasteen edessä Tampereen voimailuseuran Zaheri on, sillä hän on pari vuotta Kootaa vielä nuorempi kaveri ja aloittanut nyrkkeily vasta reilu vuosi sitten, ja hänen omien ajatuksiensa mukaan hänen vahvuutensa tässä tilanteessa on tämä periksi antamattomuus ja taistelutahto. Mutta kyllä Matti Koota on aivan eri luokkaa oleva nyrkkeilijä kuin Tampereen voimailuseuran kaveri. Ja Matti Koota on sellainen nyrkkeilijä, jolta odotetaan menestystä myöskin Euroopan mestaruus- ja MM-kisoissa. Ja hän metsästää olympiapaikkaa. Joo, kyllä Matti on aloittanut ihan hyvin tän, että näyttää, että pystyy kokemuksella ottaa kehän hallinnan ja oikeastaan vain odottelee vähän virheitä ja paikkoja sieltä käsiä yli ja välistä. Tämmöisessä ottelussa on aina hankalaa se, että jos toinen lähtee niin selvästi passailemaan, ettei lähde oikeastaan taistelemaan, niin sitten on vaikea vähän itse lähteä tekemään tuolla ottelua. Saa nähdä, että löytääkö Matti nopeasti niin, aukkoja, että saa pistetili auki. Matti Koota on toisen polven nyrkkeilijä. Hänen isänsä veli Koota oli vuonna 80 Moskovan olympialaisissa Suomen edustajana. Ja Suomen nyrkkeilyhistoriassa on sikäli mielenkiintoinen tilanne, että ei löydy yhtään tällaista toisen polven nyrkkeilijää, joka olisi päässyt edustamaan olympiakisoihin. Ja nyt meillä on Team Londonissa jopa kaksi sellaista kaveria, Matti Koota ja sitten kohtakehään tuleva Ville Hukkanen, jonka isä Esa oli myöskin vuonna 1988 Suomen olympiaedustajana. Yllättävän vähän pinnoja on tullut. Matti on kyllä ahkerasti tässä kaveria tarkkailut. He eivät ole aiemmin toisiaan kohdanneet, joten siinä mielessä tietysti aina tällaisen vieraaman kaverin kanssa kehään tuleminen on aina omanlaisensa haaste. Kyllä joo, että on ne varmaan leirillä ottanut jonkun verran, mutta kilpailutilanne on aina eri. Tässä on selvä kokemusero, että Zaherilla on vasta niin vähän ottelut, että tämä on oikeastaan vähän niin kuin oppimatka vielä, niin sanotusti mestarin kyydissä. Että toivottavasti vähän alkaa laittaa kampoihin, ettei ihan alistu kohtalonsa. Nyt alkaa Matti sitten lyödä siihen malliin, että pisteitä tuli tässä ensimmäisessä erässä kaikkiaan 6. Menestyksiä kansainvälisen virkkaturnauksen voitto viime vuodelta ja junioreiden teollan turnauksen kopeaa henkiä viime vuodelta. Matti Kootalla varmasti olisi paljon suurempikin ja komeampikin meriittilista, jos hän ei olisi niin paljon joutunut kärsimään loukkaantumisista ja myöskin sairauksista. Ja siinä veli Koota isä antaa pojalleen ohjeita toiseen erään. Ja kyllä tämä asetelma on tamperelaispojalle melkoisen haastava. Afganistanissa syntynyt Bahram Zaheri,
joka nykyisin taitaa pitää majaa tuolla Pietarsaaressa. Jos ajatellaan näin nyrkkeilyllisesti, niin kumpiko näistä kahdesta kaverista hyötyy tästä tilanteesta enemmän, Matti vai Saheri, siinä mielessä, että jos ajatellaan nyrkkeilyllisesti kehittymistä? No Saheri ilman muuta, että hän saa hyvin kokemusta tästä. Varmaan seuraavan kerran, kun ottavat vastakkain, niin lähtee ehkä vähän enemmän yrittämään ja haastamaan sitten, että huomaakin, että ei se nyt niin paha paikka ollutkaan, että varmaan pukuhuoneessa jännitti paljon, kun on kokemusero niin paljon. Ja Koota on merinoitunut, tai saanut hyvät meritit ja on muutenkin paljon kokeneempi nyrkkejä. Niin kyllä se aina jännittää ja koko kamppailla on kyse, niin pieni kunnioitus varmaan siellä takaraivossa ennen ottelua, mutta vähän voisi laittaa enemmän kampoihin ja lähteä oikeasti haastamaan. Niin saatais vähän väriä tähän. Jos sinä analysoit Matin ottelemista ja hänen tyyliään, niin miten sinä näet, mitkä ovat Matin vahvuudet? On puhuttu hieman siitä, että hänen liikkumisensa ei ole ihan kansainvälistä huippuluokkaa, että sitä hän tarvitsisi lisää. Ja se, että hän on usein ongelmissa pitkien vastustajien kanssa, nyt on tosiaan kyllä aika samanmittainen kaveri vastassa. Niin joo, mä näen itse just samalla lailla, mä näen ne ongelmat. Et hyvin lyö ja monipuolisesti silloin, kun saa lyödä tosi jalat maassa, mutta sitten kun tulee kaveri, kun liikkuu. Mä näkisin jonkun Turusen Jonin varmaan aika pahana vastustajana hänelle, että kuka liikkuisi sivuttaa ja olisi vaikeasti osuttavissa, niin hänen kanssaan voisi olla aika vaikeuksia. Mutta tolleen, kun saa paikaltaan lyödä jalat maassa, niin tosi monipuolisesti lyö ja hyvin lyö ja näyttää olevan ihan hyvin ruutiikin lyöneissä. Tulee alas, tulee ylös, tulee kohokoukkua suoria. Et monipuolinen iskiä, että vähän liikkumiseen lisää herkkyyttä ja sivuttaisliikettä mukaan, niin sitten on niin hyvä paketti kasassa. Matti on panostanut harjoittelussa aika paljon tähän niin sanottuun toisen aallon nyrkkeilyyn, että hän pystyy tavallaan tekemään kaksi hyökkäystä peräkkäin ja hyödyntämään sen, kun kaverilta putoaa suojaus hetkeksi alas sen ensimmäisen hyökkäyksen jälkeen, niin heti uudestaan perään. Ja se näyttää myöskin toimivan tässä ottelussa 10-0 kahden erän jälkeen Matti Kootalle, joten aika tylyt numerot ovat. Ja Matti Koota on lykkely nuorten maailmanmestaruus Transsia vuonna 2008. Matti Koota on viimeisin suomalainen arvokisamitalisti, siis hän on todella nuorten MM-pronssimitalisti vuodelta 2008 ja se on viimeisin suomalaisen voittama arvokisamitali nyrkkeilyssä amatöörinyrkkeilypuolella, joten myöskin tämän ottelun tuomari Jouni Hartman on päässyt helpolla, tässä ei oikeastaan ole ottelua keskeytetty kuin yhden ainoan kerran koko kahden ensimmäisen erän aikana. Ja urheasti vaan Saheri pistää kampoihin sen, minkä pystyy. Hän on vielä todellakin junioru-ikäinen ja otellut myöskin näin sarjaa ylempänä. Hän on Pirkka-turnauksen, tämmöisen junioriturnauksen voittaja viime vuodelta. Tampereellahan tätä Pirkka-turnausta otellaan. Mitäs luulette tällä
jos tietysti tasoerohan on suuri, mutta mitä luulet, että näillä otteilla, mitä Matti tässä nyt esittää, niin noin kansainvälisen mittapuun mukaan, niin miltä se näyttää? No, mun mielestä on näyttää ihan hyvältä toiminnalta. Tietenkin sit, kun toinen tulee kovempi vastustaa, niin sitten itsekin vähän skarppaa enemmän. Et hän tekee tässä just sen, mitä tarvii. Et just kun on näin passiivinen vastustaa, niin sitä äkkiä lähtee vähän mukaan siihen sellaiseen löysään rytmiin. Niin mun mielestä se on hyvä meininki päälle. Kyllä mun mielestä lupaa odottaa hyväkin jälkeen kansainvälisessä kehissä. Ja lukemat ovat aika tylyt, 14-0. Nykyisin hän ei enää ole tätä niin sanottua ylivoimaista pistevoittoa. Kaikkein reiluin voitto, pistevoitto on Suomen nyrkkeilyhistoriassa, kun Toni Tissari paukutti muutama vuosi sitten SM-kisoissa, olikohan 2007, Mika Kuljua vastaan, lukemat 54-0. Ja aika lähelle samaa pääsi myöskin Emeli Katajisto, joka röykytti nimenomaan Toni Tissaria samoissa kisoissa, jossakin SM-kisoissa muistaakseni 2008, niin 47-0, että ei tässä nyt ihan vielä niin hurjissa lukemissa olla. Niinpä joo, että siinä kyllä voisi laittaa melkein pelin poikki, että ei siinä ole mitään järkeä. Matti ei ole moniin vuosiin hävinnyt yhdellekään suomalaiselle, ja kyllä näin on, että Matti on todella ylivoimainen, ja nyt sitten tulee ensimmäinen luvun lasku tässä. Ja vaikka tässä lukua lasketaan, niin se ei ole kuin yhden pisteen arvoinen lyönti, ja kyllä tässä Zaheri on saanut Suomen mestari Matti Kootan iskujen voiman. Hänellä vielä paljon opittavaa. Matti Koota antoi vakuuttavan näytön tämänhetkisestä kunnostaan ajatellen edessä olevia Euroopan mestaruuskisoja. Ottelun voittaa pistein 17-0. Sinisen kulmauksen Matti Koota. Matti Koota paukuttaa tulostaululle lukemat 17-0. Eikä hän tunnu oikein olevan moksiskaan tämän ottelun jälkeen. Matti Koota, millaista oli lähteä loppuotteluun ja kun huomasit aika pian, että toinen oli täydellisesti puolustuskannalla? No, samanmoinen asenne otettiin kuin eilen. Eli otettiin tuommoinen rento nyrkkeily ja leikittiin kaverin kanssa, että tämmöisetkin on hyviä vaan tällaiset matsit, että pääsee toteuttamaan itteensä. No, mitä sanot itse, tuliko tänä vuonna Suomen mestaruus jotenkin vähän ehkä helpolla? No, kyllä se helpolla tuli, mutta sillä ihan hyvin, että niin kuin haettiinkin, että oma pää pidetään puhtaana, eli molemmat matsit veri sillä, ettei kaveri saanut muuhun osumaan, niin kyllä tyytyväinen pitää olla. No, käykö tämä minkäänlaisesta treenauksesta tuleviin EM-kisoihin? No, juuri niin kuin sanoin, niin pystyy toteuttamaan itteensä, niin tekee tosi hyvää, saa pään kuntoon ja sitten taas kun pystyy käyttämään näitä niin kuin aseita niiden parempien kanssa, niin sitten tulee hyvä. Hyvä, kiitoksia. Kiitos.